katsomaan Turkoosi Neuloosi nimistä neuleaiheista YouTube-kanavaa. Mun nimi on Susanna ja tällä videolla mä kerron mun valmistuneista neuleista ja keskeneräisistä ja muutenkin vähän jutustelen tähän neuleaiheeseen liittyen. Tervetuloa uudet ja vanhat katsojat. Musta tuntuu, että tilaajamäärä on taas lisääntynyt huimasti viime videon jälkeen. Jotenkin se aina huomaa siitä, että Instagramiin tulee lisää seuraajia, että siitä tulee helpommin ilmoitus, että kaikista YouTube-tilaajista ei tule ilmoitusta mulle, niin sit menee katsoa, että nyt on Instagramiin putoillut lisää seuraajia, niin sitten että oho, YouTuben tilaajamäärät on kanssa noussut. Instagramista mut löytää nimimerkillä Neuloosi. Ravellossa en ole hirveän aktiivinen. Lähinnä käytän sitä ohjeiden ostamiseen ja neuleohjeiden etsimiseen ja sellaiseen. Mut siellä on nimimerkillä Suksu. Nämä tiedot ja kaikki muutkin tiedot näistä esitellyistä ja keskeneräisistä neuleista löytyy tuosta lisätietolaatikosta videon alta. Jos et vielä ole tilannut tätä kanavaa, niin tilaa ihmeessä, niin saat ilmoitukset sit, kun tulee uusia videoita. Mulla on 2 valmistunutta tänään mukana tässä. Ja sitten mulla on 4 keskeneräistä näyttää. Niiden lisäksi mulla on muitakin keskeneräisiä, niistä esimerkiksi siitä 7 aloitusta haasteesta, mutta ne näytän vaan nyt sellaisia, mitkä on edennyt. Ja ensimmäinen valmistunut työ mulla onkin täällä. Elikkä mulla on tää seelapaita Jamalanmaista. Täällä on vaan sen verran lämmin, pakko nostaa nämä hihat ylös, mutta on ihan täyspitkät hihat. Mulla oli lankoina Kamarosen jakua mintuvihreissä värissä. Sitä mulla ei ole, koska se on kaikki neulottu tähän yläosaan. Mulla on sen sijaan tää Kamarosen jaku värissä merenvihreä, joka jäi sit laittamatta tähän, koska sitä ei tarvittu. Lisäksi tässä on Ruskanlehden värjäämää merinosukkalankaa värissä jäkälä. Sitä jäi täällä 2 grammaa. Ja sitten Kässäkerho Pompomin värjäämää Donegal tweedia. Tää on värissä salvia. Ja tätä jäi. Mulla oli jossain ylhäällä. Tätä on 8 grammaa siis. Tätä on käytetty vaan niinku näihin sekä tänne resoriin että helman resoriin. Ja kaikkien näiden vihreäsävyisten lankojen kaverina kulkee tämän värinen, ei ehkä toistu kyllä tossa ihan, on tommonen vähän kellertävä lämmin. Tässä ehkä rupeaa näyttää aika oikealta. Handun Bumblebee lanka. Mä tossa yritin laskeskella. Ne mitä mä en ollut punninnut, niin oli toi jakun se kerä, joka oli täys 50 gramman kerä, mutta se, että onko se ollut ylipainoinen, enkä ollut punninnut näitä Bumblebee-vyyhtejä. Mutta kaiken kaikkiaan tähän on mennyt lankaa 284 grammaa. Niin mä laskeskelin, että mohairi on ehkä mennyt, tässä on 13 grammaa. Mutta mä veikkaan, että mohairi olisi mennyt ehkä semmonen 90 grammaa ja sitten toi vajaa
vajaa 200 grammaa olisi mennyt näitä muita merinojämiä. Joo. Tää oli ensimmäinen aloitus siinä 7 päivän haasteessa, koska tästä mä olin haaveillut. Ja tää oli myös ensimmäinen sit valmistunut. Että kun haaste loppui, niin mä aloin sitten jatkaa tätä ensimmäisenä. Tää on hauska, että tästä niinku, no nyt vähän ehkä siellä videolla näkyy niinku tavallaan sitä rajaa. Ei se kyllä niinku mene. Mut siis nää niinku loppupään, tää Resorien joustinten tää on selkeästi erisävyinen, mutta niinku tässä menee niinku tän mintun vihreä raja, mutta sit musta tuntuu, että se vaaleampi Donegal ja toi jäkälä väri on niinku tosi lähellä, koska se menee niinku tässä. Sen erottaa vaan niinku lähinnä näistä, niinku, että täällä näkyy näitä Donegal nyppyjä, että sit se menee niinku tässä ja tää onkin sit jo sitä jäkälää. Et ne feidautuu tosi hyvin. En tehnyt siis mitään raidotuksia tai muuta, että mä oon vaan, niin kuin tässäkin näkyy, että mä oon vaan sit vaihtanut ton langan suoraan seuraavaan. Tässä ehkä olisi voinutkin tehdä, että se olisi vähän enemmän feidautunut siihen, mutta ei nyt tullut tehtyä. Ja tää on tosi kiva paita. Mulla oli tää, käytiin sunnuntaina, oli tuolla Kansalaistorilla niin semmonen villatapahtuma, niin käytiin siellä, mulla oli siellä tää päällä. Ja siellä saatiinkin otettua muutamat kuvat tästä paidasta. Joo, olikohan tästä jotain muuta? Ei tuu mieleen, mutta jos sulla on jotain kysyttävää, niin laita tuohon ohjeen mukaisilla puikoilla. Joo. Tämähän ohjeessa on tehty siitä Worsted alpakasta, joka on hyvin erilainen lanka, mutta mä halusin tehdä tän näistä merino tai fingerin vahvuisista jämistä ja sitten silkkimohairista. Jonkun verran on ollut pohdintaa siitä, että mikä ero on niin kuin tällä seelapaidalla ja mikä ja sit lentopaidalla. Kun mä mietin, että kumman mä niinku teen, no siinä paino se, että mulla oli Seelan ohje jo valmiina, mutta mä vertasin tuolta Laineen sivuilta löytyviä kuvia. Molemmathan on suunnitellut Jonna Hietala. Niin, et hyvin samantavaiset ne vaikuttaa, mutta sitten kun vertas niitä kuvia, tai itse asiassa Ravelrystä mä niitä varmaan kattelin niitä kuvia, niin kun vertas sitten niitä kuvia, missä näkyy niiden molempien paitojen mallit, niin sitten niillä olikin kuitenkin eroa. Jotkut on sanonut sitä, että kun tässä menee tässä Seelassa tää raglansalma paljon alemmas, niin eivät tykkää, mutta mä nimenomaan sitten itse halusin, että täällä hihassa on väljyyttä ja se tulee tänne, että se on vähän semmoinen niinku oversize-vaikutteinen paita. Joo. Sitten seuraavaksi laitoin jatkoon, tai ei mä laittanut mitään jatkoon, vaan siis jatkoin sitä mun viimeistä aloitusta Kuopukselle hänen toiveestaan villahupparia, joka oli päässyt siinä hyvään vauhtiin. Tää valmistui siis 12.9. ja sitten tää villahuppari on valmistunut 16.9. sitten. Tähän mun pitää vielä tehdä yksi juttu tässä, mutta tää on ollut
hyvin aktiivisessa käytössä tuolla. Hän on kouluun ottanut tätä päälle. Ja sen huomaa niin kun täältä rupeaa, kun tää on tämmönen oikein höttönen lanka, niin rupeaa nää alpakat täältä törröttelee ja muuta. Ja tää on saanut myös jo vähän roskia matkaa ja muuta. Mutta tää on selkeästi ollut mieluinen. Tein tän siis ihan tämmöisellä perus raglan mallilla. Ei oo ohjetta. Mä vähän tein niinku, aloitin pätkää ja katoin, että miltä se näyttää sit niinku neulitiheyden suhteen. Muistaakseni vitosen puikoilla tän neuloin. Ja sitten kun tätä soviteltiin niin hihan mittaa, niin sitten tuli toivomus, että eikö hän halua sellaiset tosi ylipitkät hihat. Ja sitten vielä keksi, että siellä pitää olla peukaloaukko. Eli sitten näihin hihoihin neuloin tommoset aukot. Hänellä nää tulee sitten vielä niinku silleen kunnolla käden päälle, mutta kyllä riittäisi mullekin tämmönen pituus. Sitten paljon hän käyttää sitten tätä näin, että kääntää tosta vähän tota resoria. Niin semmonen ylläri tuli vielä. Ja hupun neuloin tähän sitten raglan paitaa. Täällä on lyhennettyjä kerroksia, että toi on niinku toi niska ylempänä. Niin hupun neuloin sitten silleen, että poimin tästä pään tieltä nämä silmukat. Ja sitten tässä mä lisäilin niinku tässä alussa tasaisin välin matkoin niinku vähän lisää silmukoita, että siihen tuli tällaista niinku leveyttä täältä alareunasta. Ja sitten kun huppu oli sopivan mittainen, niin sitten lähdin kaventaa. Ensin mä taisin tehdä niinku, siis tää on neulottu näin tasona. Ja sitten täällä lähdin kaventaa. Ensin taisin tehdä niinku 3 välikerrosta ja sitten joka toisella kerroksella. Ja saatiin ja sitten tää on silmukoitu täältä päältä. Saatiin ihan kiva huppu tästä tällä tekniikalla. Vähän niinku, ja tähän ei ole reunaan tehty mitään, että vähän tää rullaa ja se nyt rupesi ärsyttämään häntä, niin tästä mun pitäisi vielä poimia silmukot ja tehdä tähän hupun reunaan nyt sit vielä. En tiedä, teenkö mä vaikka resoria tai aina oikein jotain kerroksia, mutta tähän tulee vielä nyt sitten hupun etureunaan ne. Tää on käytössä todettu, että se sen tarvii. Musta oli toisaalta kiva tehdä tosi pitkät hihat, niin on toiveita, että tää aika pitkään hänelle kävisi. Hän on hirveän usein valittanut, että asiat kutittaa ja muuta, mutta tää ei kutita. Tässä on siis lankana Adlibriksen Alpaca Cloud ja väri on Caribbean Blue. Tässä on yksi tämmönen roja-kerä. Tähän meni lankaa 227 grammaa. Ja tätä siis mulla jäi niinku 1,50 gramman kerä ja sitten tää vajaa tästä vielä. Joo, siinä oli mun noin valmiit työt ja sitten seuraavana mua kiinnosteli lähteä jatkamaan sitä mun mökkitakkia. Mä sanoin siinä
7 aloituksen videossa sitä, että se kupruilee sieltä, että nyt varmaan se tasoittuu ja muuta. Mä neuloin sitä kaarrokeosuutta tasona kirjaneuletta niin koko sen kuvion. Ja sitten tuli aika, että piti jakaa silmukat niin kuin hihasilmukoihin ja tehdä lyhennetyt kerrokset. Sitten tuossa treistassa se tehdään sinne kaarrokkeen alareunaan ne lyhennetyt kerrokset. Ja sitten mä aloin jakaa niitä silmukoita. Siis mulla meni niinku 2 viikkoa sitä neuloessa melkein. Ja sit kun mä jaan niitä silmukoita, mä oon saanut jaan ensin toinen puoli etukappale, sit hihaa, takakappale, toinen hiha ja sit toinen etukappale. Ja sit mä oon silleen, että miten näitä silmukoita on näin paljon. Mulla oli 138 ylimääräistä silmukkaa. Joo, se oli aika iso. Se tietysti tasoittui siis se, että se ei niinku silleen kupruillut siinä, mutta mä en taju, että miten mulla ei niinku leikannut siinkään vaiheessa. Mä tein kyllä siis niinku koko isompaa, mitä mä olin tehnyt mun edellisen treistan. Mut niinku 138 ylimääräistä silmukkaa. Sitten mä ajattelin, että mä höyrytän, siis jaoin sit vielä tän 138 ylimääräistä silmukkaa niinku suhteessa tasaisesti niin, että siirsin sitten, että etukappaleisiin tuli enemmän ja hihoihin tuli enemmän ja selkään tuli enemmän. Ja jatkoin siis neulomista. Tein ne lyhennetyt kerrokset ja sitten erottelin hihat ja mä ajattelin, että mä en lisää tänne niinku kainalon alle, jos lisää 8 silmukkaa siinä koossa, mitä mun piti tehdä. Ja että mä kokeilen, että miten se asettuu. Ja neuloin 7 senttiä kainaloiden alle. Ja sit sit mä höyrytin sen vielä silitysraudalla ja ei se todellakaan asettunut. Sitten mä ajattelin silleen, että mä kokeilen, että olisiko tää mun miehelle, joka on kuitenkin harteikkaampi ja isokokoisempi, niin että mites tää istuu hänelle, että jos tästä tulisikin hänelle nyt sitten tämmönen vetoketjullinen villatakki. Se kuprus mun miehen selässäkin silleen. Mies sotesi, että kyllä sun varmaan tarvii purkaa tää. Pikkasen otti siinä kohtaa päähän, mutta sitten mä aloin purkaa sitä ja mä purin sen sinne kaulukseen asti. Ja sit kun mä lähdin niinku neuloo niitä lisäyksiä, mitkä tulee ihan siinä alussa sen pääntien jälkeen, niin mä tajusin sen, että kun siinä on niinku vasemmalle kallistuvia lisäyksiä. Mä oon tottunut sen tekemään niin, että se silmukoiden välinen lankalenkki nostetaan ja neuvotaan. Niin mä olin tehnyt. Mut kun tässä piti niinku neuloa 1, nostaa se seuraava neulomatta ja nostaa sen vasen, sen edellisen kerroksen vasen jalka, joka piti neuloa. Elikkä ei niinku neulo 1 lisää 1, vaan neulo 1, nosta 1 ja sit siellä tulee se lisäys. Elikkä sieltä löytyy, minkä takia näitä silmukoita oli niin paljon enemmän. Joo, ja sit mä sunnuntai
iltana siis sit purin sen. Tänään muuten siis torstai 28. päivä syyskuuta. Niin sunnuntai-iltana purin sen. Ja mä lähdin maanantai-aamuna koulutukseen, joka onneksi oli sellainen ihana koulutus. Mä varasin sen 3 neuletyötä mukaan, joista 2 oli suhteellisen helppoa. Ja mä ajattelin, että iltaisin mä pystyn ainakin ehkä tekemään tätä mökkitakkiani. Mutta mä pystyin neulomaan sitä siellä myös koulutuksen aikana. Mä otin ne puretut langat mukaan. Ja sitten, koska mä tiesin, että ne ihan varmasti riittää ne puretut kuviovärit, että mä en tarvii esimerkiksi enempää kuviovärejä, koska mulla on ollut silmukotia pikkasen enemmän. Ja sit mä otin yhden valkoisen vyyhdin kakutettuna mukaan. Ja mä sain tän koko kaarrokkeen neulottua siellä koulutuksessa ja sit vielä ehkä sen saman 7 senttiä tonne kainaloiden alle. Ja sen lisäksi sain tehtyä tähän tän hupun. Tähän huppuun mä tein nyt sitten suoraan iCordin. Mä toivon, että se asettuu, kun sen höyryttää. Nyt se vähän kiertää vielä tuonne toi iCordikin. Tässä mä olin tehnyt sen yhden nurjan kerroksen tohon, kun täällä on siis tää kaulus. Pystykaulus, mikä on neulottu kaksinkertaisena, minkä jätin siitä ensimmäisestä versiosta vielä tähän, niin mä olin tehnyt yhden nurjan kerroksen tuohon kauluksen alkuun, niin mä siitä nurjasta kerroksesta poimin silmukat. Ja nyt sitten sen sijaan, että mä olisin lisännyt tasaisesti, niin mä lähdin lisäämään täällä joka toinen kerros muutaman kerran. Ja sitten mä lisäsin joka 4. kerros pari kertaa. Ja sit mun mielestä se niinku tavallaan muistutti täältä semmoista, että jos laittaa hupparin tohon tälleen hupun kanssa niinku, tasoksi, niin sit se näytti siltä, että neuloin sopivalta tuntuvaan kohtaan ja lähdin sitten täällä kaventamaan alkuun kanssa joka 4. kerros, joka toinen ja sitten tää lopussa on kavennettu vielä niinku joka kerros. Et mä sain siitä tämmöstä muotoa ja sitten tää on vielä silmukoitu täältä. Ja tässä on muuten täällä etureunassa kavennettu kans muutamat. Ja sitten sit mä tein tähän tän vaaleanruskean iCordin. Ja sen mä tein silleen, että mulla oli täällä, mä olin ne tossa kohtaa, kun mä tein hupun. Koska mulla ei ollut enempää valkoista lankaa, niin mulla tähän loppui edellinen kerä. Ja sitten kun mä olin hupun tehnyt, niin sit mä neuloin ne loput valkoiset tänne. Tää on vaatinut työtä, mutta toisaalta kun tää on ollut ajatus niin pitkään se, että mä haluan, että tästä tulee tietynlainen, että mulla on ollut se hyvin tarkka visio, niin kyllä tää on hyvä tehdä huolella ja sellaiseksi. Ja ihan mun mielestä siistit näyttää toi mun kirjoneule täältä sisältä. Vähän kupruilee, koska se lanka oli sellaista kiharaa. Ja sit mä oon yrittänyt tossa on vielä iCordin pää, mutta nää langan aina päät. Ja niitä on täällä keskelläkin, koska nyt ne oli eri kokoisia ne pallerot, mitkä mä olin tästä purkanut. Niin yrittänyt päätellä tossa samalla, niin sitten on vähemmän pääteltävää sitten lopuksi. Mut mulla on siis tosissaan 1 vyyhti enää valkoista. Mun ajatus on nyt neuloa sitä valkoista, se 1 vyyhti.
jonkun verran tähän helmaan ja sitten jonkun verran hihoihin. Ehkä puolet ja puolet suurin piirtein. Ja sitten sit mulla seuraavaksi mä vaihdan tähän harmaan langan, koska mulla on sitten tätä harmaata lankaa lisää ja mä ajattelin, että tähän mä en kuitenkaan lähde hankkimaan lisää lankoja. Tää valkoinen lanka on tosissaan mun miehen mummon vanhoja lankoja. Vähintään 90-luvulta, koska hän on 96 kuollut. Niin et mä menen nyt tällä, että musta on kiva saada tää lanka nyt tähän käytettyä. Ja sitten nämä muut langat oli sitä Kukkasen lammastilan lankaa. Nämä muut luonnonvärisinä, paitsi sitten tää vihreä on lupiinilla värjätty, mutta ja siis se ei ole mun väriäämään, se on sieltä ostettu kanssa valmiiksi värjättynä. Ne on meidän mökin naapurissa on nämä lampaat. Se on kiva saada nämä langat nyt käyttöön tähän. Ennen kaikkea hupparikäyttöön itselle. Ja on marraskuussa saman koulutuksen toinen jakso ja toivon sitten, että mä saan ton hupparin sinne jo päälle. Joo. Ton lisäksi mulla oli siellä koulutuksessa mukana tämmönen, mä en muista minkä päivän aloitus, mutta tää on kans siitä 7. aloituksesta. Niin tällainen sukka. Tämähän oli jossain tuossa menossa, että tää ei hirveästi sitten siellä koulutuksessa edennyt. Kantapää tuli tänne. Ja nyt mulla on just lähtenyt sitten neljäs väri täällä. Puolessa puikossa lähtenyt tää. Jaha, jossain pohjalla. Mutta tää vihreä sitten väri. Nämä on kaikki langat on mun toissa joulukalenterista. Mulla oli Lankafarmin joulukalenteri, niin nämä on niitä siitä tulleita lankoja. Joo. Sitten sen lisäksi mulla oli se kolmas työ siellä koulutuksessa mukana, niin oli uusi tämmöinen aloitus, tai itse asiassa sinne lähtiessä mulla oli puikot ja lanka, koska me oltiin siellä villatapahtumassa viime tuossa sunnuntaina, ja mun keskimmäinen näki siellä säärystimet ja sanoi, että hän haluaisi säärystimet, että ne on tosi kivan näköiset. Ja sitten me päädyin siihen, että emme ostaneet niitä säärystimiä, vaan ostin sitten, siellä oli Vuonueen koju, niin ostin sitten Vuonueen tiltaa, ja hän valitsi väriksi tämmöisen vaalean harmaan. Tässä. Ja sitten mä niin kuin matkalla sinne koulutukseen neuloin näitä, mutta Hämeenlinna ei ole hirveän kaukana, ei paljon edennyt. Siis näitä on nyt neulottu niin kuin edestakaisin. Mutta hän halusi nimenomaan samantyyppisen, mitä siellä on. Ja sitten tänne tuli nyt siis resori, sitten tässä on 3 oikein, 3 nurin joustinta, sitten on nurin oikein niin kuin, tässä välissä taas tulee 3 oikein, 3 nurin joustin, näitä on niin kuin 5 kerrosta näitä, ja nämä tarkoitus on vuorotella näitä tässä. Olin vaan ottanut hivenen lyhyen kaapelin,
En ehkä ollut ajatellut sitä, että luuppaan kahta yhtä aikaa, mutta mä totesin, että mä rupesin autossa punnitsemaan kerää aina vähän väliin, että kuinka pitkälle mennään, kuinka paljon voi neuloa. Niin mä totesin, että mä haluan tehdä nämä yhtä aikaa. Ja nyt kun pääsin kotiin, niin täytyy sitten vaihtaa pidempi kaapeli, niin näitä on kivempi tehdä. Nämä on tämmönen helppo, minkä voi ottaa johonkin työmatkallekin niin kuin bussiin mukaan, mutta nämä tästä etenee. Ja mua hivenen huvitti tää toive näistä säärystimistä, koska mun tämän vuoden neulebingossahan on säärystimet. Olin ajatellut, että säärystimet itselleni, mutta ehkä ne nyt tässä kohtaa on vaikka noi lapsen säärystimet. Sitten mulla on yksi neule vielä, joka on tässä välissä edennyt, koska se on ollut mulla bussineuleena. Ja ei tääkään hirveästi, mutta se on tää mun pörröraita paita. Pörröraita paita, jolla aion osallistua tohon Neuleansa-kanavan pörröraita kaliin. Viime jakson, tai ehkä varmaan sen aloitusjakson alle, niin laitoinkin näitä yhteisneulontoja, vaikka unohdin niistä siinä mainita. Mutta pörröraita paita, täällä on tulos raglan paita ja sitten tästäkin tulee tosi kiva. Näyttää vaan ihan tosi eri väriseltä tuossa kuvassa. Tää on ihana tämmönen kevään vihreä. Tää merino, joka on Ulrike Pajankin merino, ja sitten tässä on myös Handum ja Bumblebee tämmöisessä vähän vihreämmässä sävyssä, kun toi oli ehkä semmonen aavistuksen keltaiseen taittava. Joo, se on edennyt sen verran. Nyt muistuttaisin vielä tässä kohtaa, että siellä ei se 7 päivää 7 aloitushaaste, vaan sitä edellinen, niin siellä on vielä käynnissä nyt syyskuun loppuun asti niin, arvonta. Ja mä sainkin tehtyä tämän projektipussin, joka on siinä palkintona. Tässä on tämmönen hantaakin, mistä voi kantaa, ja sitten tää on nyt sitten vetskarillinen. Mä en vielä laita kiinni. Täällä on sisällä yksi pieni tasku, ja sitten täältä löytyy nyt tällaiset, kun oli noi kässämessut netissä, niin mä sitten ostin tähän arvontaan myös tämmöiset silmukkamerkit, tämmösen pienen setin tuolta knits.fi. Ja sitten sen lisäksi mä sujaudun tänne pienen lankayllärin. Mutta jos haluat tän voittaa, niin käy kattoo ohjeet siitä 500 tilaajaa täynnä ja videosta, ja sitten kommentoi sinne alle sitten. Sinne on tullut aivan ihania kysymyksiä ja odotan ihan hirveästi, että pääsen niihin vastaamaan. Todennäköisesti en ehkä ihan tossa ensimmäinen päivä pääse kuvaamaan, mutta toivottavasti ensi viikolla kuitenkin mä otan ne kysymykset sieltä talteen ja valmistaudun sitten vastaamaan niihin kysymyksiin. Ei mulla nyt ehkä tässä kohtaa ole enempää näitä, koska turha esitellä noita, mitkä ei ole edennyt. Mutta ajattelin, että on kiva päästä vielä vilauttamaan tätä
palkintoa ja sitten kuitenkin vähän näitä kuulumisia, että miten täällä on hommat edennyt. Ja toivon just sitä, että toi Kuopuksen huppari ei ole ihan entinen tässä kohtaa vielä. Kyllä mä toivon, että se kestää, mutta kyllä se siinä rupeaa käyttö näkymään. Heippa ensi kertaa!